No niin, tästä se lähtee, tota... Sammuta taas toi nyt tosta pois, toi... Herätys... Testattiin tätä kännykkää, mä oon tätä 2 päivää kohta testaillut tätä... Tätä Sony... Eli... Sony Ericssonin Z320i-mallin kännykkää kohta 2 päivää testaillut. Kyllä tää on ihan ok puhelin. Ei kestä akku, akku kestää 2 päivää. Joo. Tästä tää lähtee tää tiistai-aamu käyntiin ja... Tossa olisi nytte aamukahvia ja... Sitten on tiistain safkatkin siinä. Joo. Tästä se lähtee. Eli... Näihin kuviin ja tunnelmiin.